mil salarios por la mata, por el país. La mayoría no. Kohtelen puolipäät soijastaan, tuote palkinto annetaan kilpailu ehdottomalle show-miehelle Jari Matto Mattila! Viisa kuuluu tästään kilpailettiin. Ja vetomies on rakennut tämän hienon varan meille tai ainakin nämä enduro-esteet. Se on vai itsessään. Ja niin kuin vetomikään muuten slogani kuuluu, miksi työntää prätkää metsässä, kun sinulla voi olla vetomies! Thank you.